Tarkoitus oli, että Pohjoismaiden neuvosto olisi kokoontunut Reykjavikiin vuotuiseen istuntonsa. Korona ei mahdollistanut sitä, mutta pandemia voi ehkä estää meitä matkustamasta, mutta ei kuitenkaan tapaamasta. Me tapaamme virtuaalisesti. Tämän vuoden alusta saakka COVID-19 on tappanut yli 1 miljoona ihmistä globaalisti. Ja noin 20 miljoonaa on saanut tartunnan. Ja nyt tällä hetkellä tartunnat kasvavat hälyttävällä vauhdilla. Tänään keskustelemme tästä aiheesta. Tänä iltana puhumme sen vaikutuksista, pandemian vaikutuksista yhteiskuntiimme sekä globaalilla että pohjoismaisella tasolla. Tämä tulee tapahtumaan seuraavasti. Aluksi 45 minuuttia kuulemme YK:n pääsihteeriä sekä hallitusten päämiehiä Pohjoismaista. Sen jälkeen puolueryhmillä on myös mahdollisuus esittää kysymyksiä pääsihteerille. Ja webinaarin jälkimmäisessä osassa näkökulma on ehkä enemmän pohjoismainen. Meillä on kysymyksiä ja vastauksia, missä on mukana Pohjoismaiden neuvoston jäseniä ja pääministerit. Kaikille niille tiedoksi, jotka seuraatte webinaaria, me tarjoamme tulkkauksen skandinaavisille kielille, suomeksi, islanniksi ja englanniksi. Ja jotta voitte seurata tätä live-striimiä, niin olkaa hyvät ja vaihtakaa kielivalikosta teille sopiva kieli. Ja te, jotka olette puhujina, muistutan teitä jo tässä vaiheessa, että muistakaa laittaa mikrofoni päälle siinä vaiheessa, kun on teidän vuoronne puhua. Näillä sanoilla haluaisin esitellä päivän ensimmäisen tai illan ensimmäisen puhujan, Pohjoismaiden neuvoston presidentin Silja Dög Gunnarsdottirin Islannista. Tervetuloa. Kiitoksia, Mary. Arvoisat naiset ja herrat, kollegat, katsojat ympäri maailman, lämpimästi tervetuloa tähän seminaariin. On niitä, jotka uskovat, että koronavirus katoaa maagisesti. Ehkä jopa niitä, jotka uskovat, ettei sitä ole olemassa. On niitäkin, jotka eivät usko ilmastonmuutokseen. Ja niitä, jotka uskovat, että jokaisen maan tulisi selvitä yksin ilman muiden apua. Ja että meidän suhteidemme tulisi olla kaupallisia ja perustua lyhyen aikavälin etuihin. Että monenvälisyys on jäänne menneisyydestä ja se tulisi korvata kahdenvälisillä suhteilla, jossa vahvat voivat hallita heikkoja. Me Pohjoismaissa emme usko tähän. Me edustamme päinvastaista näkemystä kaikkeen siihen, minkä mainitsin tuossa aiemmin. Niin tekee myös YK. Siksi me Pohjoismaiden neuvosto ja Pohjoismaiden pääministerit olemme pyytäneet YK:n pääsihteeri Antonio Guterresia keskustelemaan kanssamme tästä haasteesta, jonka koko maailma nyt kohtaa koronaviruksen muodossa, ja siitä, miten voimme toimia yhdessä sen ratkaisemiseksi. Olen kotoisin pienestä tuliperäisestä saaresta keskeltä Antlattia. Monet muistavat Eija Fjalla Jökullin tulivuoren purkauksen Islannissa vuonna 2010, joka aiheutti häiriöitä lentoliikenteeseen Länsi- ja Pohjois-Euroopassa. Haluaisin muistuttaa teitä toisesta purkauksesta Lagagiikarissa Etelä-Islannissa vuonna 1783. 8 kuukauden aikana 14 neliökilometriä laavaa purkautui. Ja valtavia myrkkypilviä levisi laajalle alueelle. Puolet Islannin karjasta kuoli, suurin osa sadosta tuhoutui. Neljäsosa maan väestöstä menehtyi. Mutta vaikutukset eivät rajoittuneet vain Islantiin. Lämpötila eri puolilla maapalloa laski, koska rikkidioksidia levisi meidän pallonpuoliskollemme, mikä aiheuttaa satojen epäonnistumista Euroopassa ja muualla. Samanlaisia purkauksia tapahtuu myös jatkossa, ehkä pian tai ehkä vuosien kuluttua, ehkä Islannissa tai muualla, missä esiintyy vulkaanista toimintaa.
Ja jatkossakin meillä tulee olemaan maanjäristyksiä, tsunaameja, kuivuutta, hurrikaaneja, ruttoa ja niin edespäin. Nykyaikaiset yhteiskuntamme ovat paremmin valmistautuneet käsittelemään katastrofeja kuin Islanti tuolloin 1700-luvulla. Mutta tulee olemaan aikoja, jolloin tarvitsemme apua ulkomailta. Aikoja, jolloin meidän on tehtävä yhteistyötä. Tämä pätee niin pieniin Pohjois-Atlantin saarivaltioihin kuin suuriin ja mahtaviin maailmanvaltoihinkin. Ja on globaaleja haasteita, jotka voimme ratkaista vain yhdessä. Tämä ei ole fake news, valeuutinen. Tämä on tosiasia. Monenkeskisyys ja kansainvälinen yhteistyö eivät ole valinta, vaan välttämättömyys. Tänä vuonna vietämme YK:n 75-vuotispäivää. Nobelin rauhanpalkinto myönnettiin tänä vuonna YK:n maailman ruokaohjelmalle. Lämpimät onnitteluni. Minulla on suuri ilo antaa nyt puheenvuoro Yhdistyneiden kansakuntien pääsihteerille Antonio Guterresille. Olkaa hyvä. Tässä nyt aika kulkee. Minä ehdotan, että pääministeri Mette Frederiksen kuulee minut. Ehkä meidän pitäisi hoitaa tämä tilanne pelkän äänen avulla. Kävisikö se jotain? Yrittäkää sanoa jotakin ennen kuin minä. Mette Frederiksen, minä en kuule YK:n pääsihteerin ääntä. Meidän täytyy nyt tehdä pieni improvisointi tässä. Minä pyydän nyt, että hallitusten pääministerit puhuvat tässä ennen kuin YK:n pääsihteeri puhuu. Ja me yritämme järjestää tämän ääniasian kuntoon sillä välin. Ja minä pyydän kaikki pohjoismaiset pääministerit puhumaan. Tässä ensimmäisenä Mette Frederiksen, Tanskan pääministeri, ja hän on nyt myös puheenjohtaja ministerineuvostossa. Kiitoksia, Meeri. Koitetaan hiukan improvisoida, aivan kuten sanoit. Tämä näyttäisi toimivan ihan hyvin. Hyvä. Arvoisa pääsihteeri, toivottavasti Pohjoismaiden ääni kantautuu aina sinne New Yorkiin saakka. Ja arvoisat kollegat, haluaisin kiittää eritoten pääsihteeriä. Varmasti puhun meidän kaikkien Pohjoismaiden pääministereiden puolesta, kun kiitän teitä siitä, että otitte aikaa ja tulitte mukaan kokoukseemme, seminaariimme. Sitä arvostamme kovasti. Ja sitten haluaisin myöskin onnitella teitä ja maailman ruokaohjelmaa Nobelin rauhanpalkinnosta. Teette erittäin tärkeää työtä taistelussanne nälänhätää vastaan ja luodessanne parempia edellytyksiä rauhalle. Kiitos siitä. Tiedän, että me kaikki olemme samassa tilanteessa, me kaikki taistelemme koronavirusta vastaan, maailma edelleen kamppailee pandemian kourassa. Toistaiseksi voidaan sanoa, että Pohjoismaat ovat selvinneet tästä suhteellisen hyvin, tai
ainakin kohtuullisesti. Olemme kuitenkin kaikki tietoisia siitä, että kriisi ei ole ohi, vaan olemme yhä sen keskellä. Tanskan johtajana tämä kriisi on minulle korostanut sitä, että me olemme entistä riippuvaisempia toisistamme enemmän kuin koskaan. Ja siksi Pohjoismaat tukevat WHO:ta sen kamppailuissa, ponnisteluissa, entistä vahvempien globaalien ruokajärjestelmien takaamisessa. Ja tulevina kuukausina ja vuosina näin toivomme. Mutta terveyskriisin ohella meillä on myöskin ilmastokriisi. Meillä on taloudellisia vastoinkäymisiä, meillä on globaalia epätasa-arvoa ja naisten oikeuksia loukataan. Kaikki nämä haasteet, niillä on yksi yhteinen nimittäjä. Ne voidaan ratkaista vain, jos ryhdymme toimiin yhdessä. Ja me Pohjoismaat olemme sitä mieltä, että me tarvitsemme lisää yhteistyötä monenvälistä sellaista. Me tuemme pääsihteeriä ja YK:ta sen kamppailuissa uudistaa YK:ta ja tehostaa YK:n toimintaa. Pohjoismaissa me haluamme hyödyntää tämän pandemian tuomat vastoinkäymiset eräänlaisena herätyskellona, jotta voimme luoda maailmasta entistä paremman paikan. Ja totta kai meidän täytyy muistaa myöskin Pariisin ilmastosopimus ja kestävän kehityksen tavoitteet. Aivan lopuksi haluan vielä todeta, että Pohjoismailla on aina vahva tuki YK:lle. Me haluamme toimia YK:n rinnalla, mitä tulee taloudellisiin kysymyksiin, poliittisiin kysymyksiin, ja olemme valmiita kantamaan vastuumme turvataksemme paremman tulevaisuuden. Kiitos. Kiitoksia Mette Frederiksen. Nyt jatketaan improvisaatiota. Tässä vaiheessa pyydän YK:n pääsihteeriä puhumaan meille. Toivottavasti linja toimii ja kuulette meitä nyt, ja nyt taitaa myöskin mikki olla päällä. Hyvät pääministerit, ministerit, Pohjoismaiden neuvoston jäsenet, on ilo puhua teille tänään täällä. Te olette suuria YK:n ystäviä ja monenkeskisen maailman kestävän kehityksen ystäviä. Meillä on nyt tilanne, jossa on iso kriisi ja epävarmuus. Tämä on tuonut esiin monenlaiset heikkoudet yhteiskunnissamme, ja tämä vain kiihtyy. Me tarvitsemme uutta monenkeskistä järjestelmää. Me tarvitsemme globaalia hallintoa, jotta me pääsemme näistä ratkaisuista selville. Ja nämä ovat minun aiheitani tänään. Ensinnäkin tämä koronakriisi. Se ei ole pelkästään terveyskriisi, vaan kaikki se kehitys vuosituhannen vaihtumisen jälkeen on vaarantunut. Meillä on nämä ACT Accelerated -yhteistyöt, jossa me kehitämme uusia testejä, hoitoja ja rokotteita. Ja meillä on 120 miljoonaa testiä, joita voimme toimittaa kehitysmaihin. Meillä on myöskin COVAX Facility, joka on kaikkein laajin rokote, ja siinä on 180 maata jo mukana tukemassa tätä hanketta. Jotta tämä ACT Accelerator ja COVAX Facility voidaan kehittää edelleen, niin me tarvitsemme 14 miljardia dollaria. On kuitenkin niin, että kaikkien tulee saada näitä rokotteita ja kohtuulliseen hintaan, koska se on globaali julkishyödyke, koska kukaan ei ole turvassa ennen kuin olemme kaikki turvassa. No sitten ilmasto. Sillekään kukaan ei ole immuuni. Me tiedämme, että jäät sulavat ja suuret osat merialueita tulevat olemaan jäättömiä vielä meidän aikanamme. Meidän täytyy tehdä hyvin kunnianhimoisia tavoitteita ja täyttää niitä.
Tähän liittyy muun muassa se, että lämpötilan nousu rajoitetaan 1,5 asteeseen. Meidän täytyy kehittää resilienttejä talouksia ja meidän täytyy päästä myös päästöttömyyteen 2050. Mutta nyt maailman raiteiltaan. On hyvin oleellista, että me rakennamme uudestaan taloutemme tehokkailla ilmastotoimilla ja me tarvitsemme tehokkaampaa teknologiaa, parempaa terveyttä kautta maailman. Meillä on 6 ilmastotoimenpidettä, joita voidaan käyttää tähän tarkoitukseen, jotta me pääsemme tästä koronakriisistä. Me investoimme kestäviin työpaikkoihin ja liiketoimintaan. Me emme maksa turhia tukia saastuttavalle teollisuudelle emmekä polttoaineille. Ja meidän täytyy kaikki talouden päätökset ja politiikka ottaa niissä ilmasto huomioon. Meidän täytyy koko ajan toimia yhteisen hyvän eteen, ettei kukaan jää taakse. Ja me luotamme Pohjoismaihin johtajana. Me tiedämme, että Pohjoismaat ovat historiassa olleet kaikkein vahvimpia puolustajia tälle ilmastotoimille, joita me nyt tarvitsemme. Me tarvitsemme teidän johtajuuttanne enemmän kuin koskaan ennen. Meillä on COP26 ensi vuonna ja meillä on kansallisesti määriteltyjä panostuksia, jotka ovat nollapäästöjen tasojen linjassa. Ja meillä on huippukokous 12. joulukuuta, jossa on UK, Ranska, Italia ja Chile, jossa ilmoitetaan uusista sitoumuksista. Ja meidän täytyy puolivälin kokouksessa joulukuussa toimia siten, että EU:n neuvosto hyväksyy komission ehdottavat tavoitteen sillä tavalla, että olemme vuoden 90 tasosta 55% alempana. Me tarvitsemme tätä. Meillä on nämä 5 arvot, jotka liittyvät myös Pohjoismaiden neuvostoon. Meillä täytyy olla vihreä, osallistava ja kestävä kasvu. Sitä me tarvitsemme. Meidän täytyy myöskin katsoa kaikkia taloudellisia sitoumuksiamme. Hyvin tärkeä osa tätä on, että me saamme lisää rahoitusta niille maille, joilla on suuret velat ja jotka ovat haavoittumassa asemassa, kun ilmastohäiriöt kohtaavat niitä. Minä toivon, että joulukuun 12. päivän huippukokouksessa kerrotaan uusista tavoitteista taas ja että saamme 100 miljardia dollaria käytettäväksi kehittyville maille, jotta ne selviävät tästä tilanteesta. Me myöskin haluamme, että tartutaan tähän velkakriisiin, joka on erittäin näkyvä nyt tässä pandemian yhteydestä. Valtiovarainministeriöiden tulee käyttää omia ääniään, kun he toimivat kehityspankeissa sillä tavalla, että voidaan lähestyä nollapäästötasoja ja sillä tavalla, että kaikenlaiset taseet tulevat julkisiksi ilmastoasioissa. Ja meillä on yhteisen rahoituksen huippukokous. Me tarvitsemme eläkerahastoja, niissä on hyvin paljon potentiaalia ja me tarvitsemme tätä, jotta me voimme siirtyä systeemisesti päästöttömyyttä kohti. Hyvät ministerit, me olemme nähneet, kuinka korona muuttaa maailmaa. Me tarvitsemme uutta monenkeskeisyyttä ja sitä varten meillä on nämä tavoitteet, joihin kohdistuu suuri paine. Sitä varten 75-vuotispäivänä YK:ssa, niin tässä on nyt uusi tilanne, missä me voimme tarkastella monenkeskistä yhteistyötä. Meidän täytyy keskittyä siihen ja meidän täytyy toimia kansainvälisten ja alueellisten järjestöjen kanssa tiiviimmin yhdessä YK:n puolelta. Me voimme käyttää hyväksi sitä kapasiteettia, jota kansalaisyhteiskunnalla, liike-elämä, kaupungeilla, yliopistoilla ja muilla on. Me olemme jo aloittaneet konsultaatiot ja minä tulen kertomaan yleiskokouksella tästä meidän yhteisestä agendastamme. Me vahvistamme hallintoa, jotta me voimme vastata tulevaisuuden haasteisiin. Hyvät pääministerit ja ministerit, vielä lopuksi minä haluan kiittää teitä kaikkia siitä, että te sitoudutte monenkeskiseen toimintaan, teidän johtajuuttanne ja tällä tavalla me voimme vastata tähän koronan luomaan hätätilaan. Kiitoksia.
Secretary General, we are so happy that we could hear you. And now we continue with our program, and the next speaker. Kiitos, jatketaan ohjelmaa. Seuraava puhuja on Bardur Nielsen Färsaarilta. Olkaa hyvä ja muistakaa laittaa mikrofoni päälle, arvoisa pääministeri. Näen, että mikrofoni on edelleen pois päältä. Nyt ehkä. No niin, kuuletteko minua nyt? Hienoa. Arvoisat kollegat, mukava nähdä teidät tässä ruudulla, vaikkakaan ei fyysisesti. Kiitokset myös pääsihteerille ja pääministeri Frederiksenille yllättävästä kokouksen aloituksesta. Hienosti hoidettu joka tapauksessa. Ajattelin sanoa pari sanaa Färsaarten koronatilanteesta. Se on varsin hyvä kaiken kaikkiaan, kun otetaan kaikki eri tekijät huomioon. Toistaiseksi me testaamme kolminkertaisesti suhteessa väestöpohjaan ja alle prosenttiväestöstä on saanut positiivisen testituloksen. Toistaiseksi ei yhtään koronakuolemaa. Olemme kiitollisia siitä, että olemme suurilta osin onnistuneet hillitsemään tällaisia tautiryppäitä. Lääketieteen viranomaiset ja valmiusryhmät ovat olleet esimerkillisiä jäljitystyössä. Arvostamme läheistä yhteistyötä Tanskan terveysviranomaisten kanssa koko pandemian ajan. Ja meillä on ollut monenvälistä yhteistyötä jossakin määrin, mutta olen varma, että pohjoismainen henki tulee johtamaan parempaan koordinaatioon ja työhön ja parhaiden käytäntöjen ja yhteisten ratkaisujen löytämiseen jatkossa. Toisin kuin useimmissa maissa olemme päättäneet olla hakematta lainsäädännön suomaa mandaattia ihmisten käyttäytymisen sääntelemiseen. Meidän strategiamme on ollut luottaa ihmisiin ja antaa heidän kantaa vastuunsa, keskittyä tietoon ja suosituksiin. Ja siksi meidän on kiitettävä Färsaarten väestöä, koska he ovat ottaneet tilanteen vakavasti ja noudattaneet hallituksen ja viranomaisten ohjeita. Kiitos. Me jatkamme. Seuraavana on Grönlannin pääministeri Kim Kielsen. Korona on aiheuttanut ongelmia. Meitä kaikkia on kohdannut tämä koronakriisi ja meidän täytyy miettiä, kuinka me sitä torjumme. Mutta kaikkein tärkeintä on se, että me autamme toisiamme ja käytämme hyväksemme yhteistyötä. Monet asiat tässä pandemiassa osoittavat, että me voimme tähän löytää ratkaisun. Ja toivomme, että kaikilla on sama pääsy lääkkeisiin, että kaikki saavat lääkkeitä, jotta me voimme tätä COVID-19 voimme lähteä torjumaan. Meidän täytyy suojella kaikkia ihmisiä planeetallamme. Kiitos. Kiitos Kim Kielsen. Seuraavana meillä puhuu Suomen pääministeri Sanna Marin. Hyvä pääsihteeri, hyvät kollegat. COVID-19 on ollut vaikutusta kaikkiin maihin ja globaaliin talouteen.
Olemassa olevat ihmisten väliset erot ovat vain kasvaneet. Me tarvitsemme monenkeskeistä yhteistyötä, me tarvitsemme kansallista johtajuutta ja globaalia solidaarisuutta enemmän kuin koskaan ennen. Me tarvitsemme koordinoitua vastausta tähän pandemiaan. WHO:n rooli on tässä yhteydessä erittäin merkittävä. Minä haluaisin kiittää YK:n pääsihteeriä hänen osoittamasta johtajuudesta viime kuukausien aikana. Ja minä toivon, että tämä nykyinen kriisi edistää YK:n uudistumista. Tässähän on paitsi terveystoimet, jotka on tehty, me tarvitsemme sen lisäksi elpymistä, joka on kestävää ja vihreää. Ja meillä on mahdollisuus käyttää uusia keinoja ja lähestyä hiilineutraaliutta. Me tarvitsemme monenlaisia toimia ja investointeja, jotta me voimme noudattaa Agenda 2030 tavoitteita ja Pariisin sopimuksen tavoitteita. Kaikessa tässä työssä me tarvitsemme myöskin digitaalista transitiota. Ja nyt tällä tavalla me tarvitsemme digitaalisen kuilun umpeutumista. Sitten kiitos tästä. Seuraavana puhuu Norjan. Arvoisa pääsihteeri, hyvät kollegat. Tämä pandemia osoittaa kansainvälisen yhteistyön tarpeen. Tiivis pohjoismainen yhteistyö ja vuoropuhelu ovat olleet ratkaisevia koko kriisin ajan, samoin suhteemme EU:hun. Kiitämme EU:ta Norjan sisällyttämisestä mukaan yhteisiin rokotushankintoihin ja myöskin Ruotsia tässä avustamisesta. Mutta ennen kaikkea tämä on maailmanlaajuinen haaste, joka vaatii maailmanlaajuista yhteistyötä ja maailmanlaajuisten järjestelmien toimintaa. Siksi Norja on toisena puheenjohtajana koronatestien hoitojen ja rokotteiden saannissa, eli ACT Accelerator-järjestelyssä, ja siksi teimme aloitteen YK:n UN COVID-19 Response and Recovery Fund-rahaston perustamiseksi. Kriisi on vaikuttanut kaikkiin talouksiimme. Maailman talous on kärsinyt. Globaalilla tasolla taloudelliset vaikutukset tuntuvat todennäköisesti vielä pitkään pandemian jälkeen, ja siksi kriisistä toipuminen täytyy tehdä monenvälisessä yhteistyössä entistä paremmin, entistä vihreämmin ja myös sinisemmin. Ei saa unohtaa myöskään valtameriä. Kiitoksia Erna Sulberg. Seuraava puhuja Stefan Löfven, Ruotsin pääministeri, olkaa hyvä. Kiitoksia. Arvoisa pääsihteeri, kollegat, tämä pandemia on todellakin korostanut yhteistyön tarvetta erittäin brutaalilla tavalla. Ruotsi uskoo muiden Pohjoismaiden tavoin vahvaan pohjoismaiseen yhteistyöhön. Monenvälisyys hyödyttää meitä kaikkia, sillä tavoin olemme paremmin valmistautuneita selviämään tästä kriisistä tai mistä tahansa kriisistä. Haluan myöskin kiittää YK:n pääsihteeriä ja YK:n eri elimiä johtajuudesta tämän pandemian aikana. Haluan nostaa kolme asiaa nyt esiin, jotka ovat erittäin tärkeitä meille kaikille tämän pandemian aikana ja myöskin tulevaisuudessa. Ensinnäkin meidän täytyy varmistaa rokotteiden tasapuolinen jako. Maailma ei ole turvassa ennen kuin kaikki ovat turvassa. Toisekseen meidän täytyy tehostaa vihreään talouteen siirtymistä. Se on tärkeää jo itsessään, mutta se on myös elimellinen osa meidän taloudellista toipumistamme, joten meidän täytyy täytäntöön panna Pariisin ilmastosopimuksen tavoitteet. Ja sitten meidän täytyy puuttua kolmantena epätasa-arvoon. Ja meidän täytyy huolehtia niistä, jotka ovat kaikkein haavoittuvimmassa asemassa. Ja voitte luottaa siihen, että me annamme tukea. Pohjoismaat tulevat jatkossakin olemaan teidän vahvoja ystäviänne ja tukijoitanne, ja Pohjoismaiden alue on maailman integroitunein alue. Jatketaan yhteistyötä, me tulemme selviämään tämän päivän tilanteesta ja mitä hyvänsä tulevaisuus meille tuokaan. Yhdessä me siinä selviämme.
Kiitos. Meillä on seuraavana maaneuvos Veronika Törnroos Ahvenanmaalta. Kiitoksia tästä. Hyvä pääsihteeri, hyvät pääministerit, hyvät kollegat. Minun toiveeni on se, ettei tämä pandemia johda siihen, että kaikki rajat menevät kiinni. Meidän täytyy kehittää terveydenhuoltojärjestelmiä, myöskin koulutusta sillä ajalla ja sosiaaliturvajärjestelmiä. Meidän täytyy katsoa, mikä on julkisen terveydenhuollon rooli. Ei ole kovin helppoa löytää tasapainoa kaiken keskellä. Meillä kaikilla on velvollisuus tehdä kaikki mahdollinen pandemian torjumiseksi. Meidän täytyy pystyä pysäyttämään tämä virus. Tässä yhteydessä on hyvin tärkeää, että me teemme yhteistyötä yli rajojen sekä maiden välillä että alueiden välillä. Sillä tavalla, että pääsemme eteenpäin sen sijaan, että me rakentaisimme esteitä. Virus kulkee yli rajojen aivan ilman passia. Kiitoksia. Kiitoksia Veronika Törnroos. Ja viimeisenä pääministerinä meillä on Katrin Jakobsdottir, Islannin pääministeri. Me emme kuule sinua nyt. Hyvä pääsihteeri, hyvät kollegat, sorry. Islanti ilman muuta tukee kaikkea, mitä YK:ssa tehdään, ja me kiitämme teidän johtajuudestanne tänä vaikeana aikana. Tässä on syntynyt paljon epäluuloisuutta monenkeskisyyttä kohtaan, ja meidän täytyy kuitenkin ymmärtää, että meidän kohtalomme ovat toisiinsa nivoutuneita. Meidän täytyy käyttää tätä mahdollisuutta hyväksemme ja huolehtia siitä, että me saamme talouden elpymään ja rakennamme vihreämmän tulevaisuuden. Islanti tukee globaalia vastausta pandemiaan ja todellakin tätä, myöskin tätä rokotteen saatavuutta kaikille. Täällä on hyvin pitkät vaikutukset meidän yhteiskuntiimme ja talouksiimme. Meidän täytyy päästä vihreään siirtymään, osallistavaan jatkuvaan kasvuun. Meillä tarvitaan sosiaalista tasa-arvoa, sukupuolten välistä tasa-arvoa, sosiaalista koheesiota. Meidän tulevaisuutemme täytyy perustua kestävään kasvuun sillä tavalla, että me voimme suojella planeettamme ilmastokriisiltä, koska se ei katoa yhtään mihinkään tämän pandemian aikana. Olisi ollut hauska tavata teidät täällä Reykjavikissa. Kiitos, Katrin Jakobsdottir. Ja nyt sitten kutsutaan pääsihteeri uudestaan mukaan. Oletteko vielä paikalla? Voitteko ystävällisesti laittaa mikrofonin päälle? Haluaisimme kuulla ajatuksianne pääministereiden tervehdysten jälkeen. Nyt kun kuuntelin pääministereitä, jotka edustavat maailman kehittyneimpiä maita, joiden sosiaaliturvajärjestelmä on vankka ja luja, niin voi vain tuntea olonsa ikään kuin nöyräksi siinä pandemian edessä, mitä se on meille tuonut mukana. Totta kai tämä tarkoittaa, että meidän täytyy tunnistaa ne tarpeet ja ne kehityskohdat niin, että emme jatkossa toista enää samoja virheitä ja teemme uudistuksia kestävällä tavalla. Ja kun tulevaisuus on sitten jossakin vaiheessa taas täällä, niin meillä täytyy olla myöskin hyvät terveydenhuoltojärjestelmät. Pohjoismaissa kyllä ehkä hyvät, mutta on paljon paikkoja maailmassa, missä ne ovat heikot. Me tarvitsemme totta kai rokotteita mahdollisimman pian. Ja ilmastonmuutos on, nyt meillä on jonkinlaista toivoa, meillä on
Kiina, ja Kiinakin on sitoutunut näihin nollapäästötavoitteisiin, tosin vasta 2050, mutta se on hyvä askel kuitenkin oikeaan suuntaan. Ja myöskin muita maita on tullut mukaan tähän nollapäästöön, ja myöskin yksityinen sektori on yhä sitoutuneempi siihen, että voidaan luoda tällainen globaali koalitio kohti nollapäästötavoitetta. Ja uskon, että Pohjoismaat voivat olla tässä johtavassa roolissa. Epätasa-arvo on myöskin suuri haaste, se mainittiin tässä, ja te olette toisaalta hyvin koheesiomaita ja alueita, ja sillä tavoin voitte varmasti puuttua näihin kysymyksiin. Ja sitten digitaalinen teknologia, sen vielä haluan nostaa esille tässä vastauksena myöskin tähän pandemiahaasteeseen. Mutta maailmassa on myöskin tässä suhteessa paljon epätasa-arvoa. Kaikilla ei ole pääsyä internettiin, ja meillä on paljon haasteita ja ongelmia, joista olemme tietoisia. Me tarvitsemme monenkeskistä yhteistyötä ja monenkeskistä lähestymistapaa myöskin digitaalisissa kysymyksissä, jotta ne koskettavat kaikkia. Kaikki tämä osoittaa sen, että me tarvitsemme todellista globaalia hallintaa, ei hallituksia, vaan hallintaa. Meidän täytyy myöskin tunnustaa olemassa olevat monenkeskiset organisaatiot. Ne ovat aika heikkoja, ja siksi me tarvitsemme niihin enemmän panostuksia, jotta ne ovat kapasiteetiltaan lujempia ja voivat paremmin tarttua haasteisiin. Ja meidän täytyy tällä tavoin myöskin varmistaa tällainen globaali hallinto, jolla voi puuttua näihin epätasa-arvon kysymyksiin. Kiitoksia, kiitos haastavista, mutta myöskin inspiroivista sanoista. Nyt on aika siirtyä eteenpäin. Seuraavana meillä on sitten vuorossa puolueryhmien esittelijät, ja ne saavat kukin esittää yhden kysymyksen. Haluan muistuttaa puhujia, eli teillä on korkeintaan minuutti aikaa kysymyksellenne. Pääsihteerillä on sitten puolestaan minuutti aikaa vastaukselle, ja muistakaa jokainen, että laitatte mikrofonin päälle, kun on teidän aikanne puhua, ja pääsihteeri voi pitää koko ajan mikrofoninsa auki. Ensimmäisenä puolueryhmänä sosiaalidemokraatit ja Annette Lind, hänellä on meille kysymys. Annette Lindiä ei valitettavasti näy ruudulla nyt, emmekä myöskään kuule häntä. Voitko laittaa ystävällisesti mikrofonin päälle? No niin, mikrofoni on päällä. Kuuletteko nyt? Nyt kuuluu. Hienoa. Kiitos. Kiitoksia puheenvuorosta ja erityiskiitokset pääsihteerille, YK:n pääsihteerille Guterresille. Suuri kunnia meille, että osallistutte Pohjoismaiden neuvoston seminaariin. Ja on hyvä myöskin saada YK-näkökulma kansainväliseen yhteistyöhön koronan vastaisissa toimissa. Kuten kuulitte, minä edustan sosiaalidemokraattista puolueryhmää, tulen Tanskasta. Tanskassa me olemme luvanneet turvata rokotteen kaikille kansalaisille, myöskin grönlantilaisille, färsaarelaisille. Ja ilmaiseksi sitten siinä vaiheessa, kun se on hyväksytty tuo rokote. Se on tietenkin myönteinen asia, mutta aivan kuten pääsihteeri sanoi, niin rokotteita pitäisi olla saatavilla kaikille maailman ihmisille. Ja minun kysymykseni onkin, te olette jo kertoneet ja sanoneet paljon, mutta kysymykseni on se, että millä tavoin Pohjoismaat voivat myötävaikuttaa heikossa asemassa olevien maiden mahdollisuuteen saada koronarokote. Ja kuten Mette Frederiksen sanoi, niin meidän täytyy tehdä tämä yhdessä. Eli miten voimme Pohjoismaat yhteisesti toimia tämän asian hyväksi? Pääsihteeri, olkaa hyvä. On olemassa instrumentti, ja sen nimi on Accelerator, ACT Accelerator. Ja kaikki ne maat, jotka ovat siinä mukana, niin voivat siihen osallistua. Ja nämä maat ovat myöskin sitoutuneet tukemaan kehitystyötä ja rokotteen jakamista ja kaikkea siihen liittyviä asioita. Ja meillä on 9 erilaista rokotekehittelijää siinä. Eli nyt kysymys on rahoituksesta. Rahoitusta tarvitaan. Me saimme ensimmäisen rahoituserän 4 miljardia dollaria. Se oli hyvä alku.
Ja nyt sitten seuraavassa vaiheessa tarvitsemme lisää 14 miljardia. Meidän täytyy löytää tuo tuki, tuo rahamäärä eri lähteistä, eri jäsenmaista, kansainvälisistä finanssilaitoksista ja muualta. Maailman pankki on jo todennut, että se tulee antamaan 12 miljardia, mutta sitten kehitysmaiden ja muiden maiden pitää myöskin pystyä tämä rokote ostamaan ehkä lainapohjaisesti. Ja arvelen, että sitten toinen vaihtoehto, tästä ollaan nyt keskusteltu, tämä liittyy myöskin ihmisoikeuksiin, ja sehän on totta kai hyvin keskiössä tässä kaikessa, niin yksi vaihtoehto voisi olla myöskin se, että taataan tämä rahoitus, rokotteen rahoitus. Se on ehdottoman tärkeää, koska järjestelmä on jo paikallaan ja järjestelmä turvaa tehokkaan rokotteen jakeluun. Ja nyt sitten meidän täytyy vain huolehtia, että maat voivat omalta osaltaan taata, kuten esimerkiksi Tanska, että tämä rokote annetaan kaikille. Seuraavana keskiryhmän kysymyksen esittää Linda Mudig. Kiitoksia pääsihteeri. Meillä on yhteinen tavoite siitä, että meistä tulee kestävin ja integroituneen alue maailmassa. Ehkä tämä voisi toteutua normaali aikana hyvinkin, mutta tämä nykyinen kriisi voi kertoo siitä, että normaali, niin kutsuttu normaali, voi hävitä yhdessä yössä. Meillä on hyvin kehittynyttä keskinäistä yhteistyötä, mutta me olimme aivan varautumattomia tähän nykyiseen kriisiin. Minun kysymykseni kuuluu, kun katsotte sitä YK:n kannalta, mikä olisi Pohjoismaiden rooli tässä tulevassa kehityksessä ja mitkä ovat ne meidän suurimmat valttimme, jotka meillä on käsissämme ja miten meidän tulisi niitä käyttää? Pääsihteeri, olkaa hyvä. No tietenkin on monia alueita. Täällä on jo kestävää kasvua, täällä on paljon solidaarisuutta kehitysmaita kohtaan. Minä haluaisin, että Pohjoismaat johtaisivat YK:n reformin ja kansainvälisen järjestelmän uudistamista. Meidän täytyy myös katsoa, mikä on nykytilanne. Mehän tiedämme turvallisuusneuvostossa tämän veto-oikeuden merkityksen ja pitää aina miettiä sitä, mitä maailma tällä hetkellä on. Me tarvitsemme monenvälisiä järjestöjä ja usein nämä järjestöt voivat antaa suosituksia, mutta mitään keinoa ei ole valvoa näiden täytäntöönpanoa. Täytyy toimia nopeasti. Pohjoismailla on mahtavaa kokemusta asioista pitkältä ajalta, ja ne voisivat toimia johtajina silloin, kun me etsimme monenvälistä tehokasta järjestelmää. Kiitos. Ja sitten seuraavana on konservatiivinen ryhmä Hans Wallmark. Hyvä pääsihteeri, kaksi päivää sitten maailman ruokaohjelman pääjohtaja David Beasley kävi Ruotsin parlamentissa. Tässä on järjestö, joka ruokkii 100 miljoonaa ihmistä päivässä. Ja yksi seuraus nykyisestä pandemiasta on, että sadat miljoonat ihmiset ovat lähestymässä nälkärajaa. Ja tämä on sellainen kehitys, joka vetää maton alta YK:n Agenda 2030 tavoitteilta. Me emme voi käyttää pelkästään hätäapua ihmisten auttamiseen. Ja siksi, kun me nyt mietimme tätä pandemiaa, mitä voitaisiin tehdä, jotta voisimme korostaa Agenda 2030 tavoitteita ja miten me voisimme käyttää kaikkea tätä myös talouskasvun edistämiseen. Niin. Kyllä, minä olen samaa mieltä. Ei voida käyttää pelkästään apua ihmisiä auttaessamme, vaan täytyy aina auttaa maita kehittämään omaa kapasiteettiaan omiin tarpeisiinsa. Me tarvitsemme hyvää hallintoa. Jos ei ole hyvää hallintoa, niin jos on paljon korruptiota, niin silloin sitä ei voida tehdä. Oikeusvaltioperiaate, instituutioiden hyvä toiminta ja se
tällaista kapasiteettia meidän täytyy kehittää. Ja samanaikaisesti meidän täytyy antaa tarvittavaa taloudellista tukea, jotta nämä maat voivat kehittää omia järjestelmiään, erityisesti maatalouttaan. Meidän täytyy myös antaa teknistä apua. Teknologian siirto on yksi olennainen asia, ja meidän täytyy saada kaikki hyötymään tästä suuremmoisesta teknologiasta, joka auttaa kaikkea tuotantoa kaikkialla maailmassa. Ja valitettavasti kehittyvät maat, niillä on vielä vanhaa teknologiaa. Meidän täytyy toimia nopeasti teknistä apua ja omia kapasiteettien kehittämistä ja hyvää hallintoa. Sillä tavalla pääsemme eteenpäin. Kiitoksia. Sitten seuraava ryhmä on Pohjola Vihreä Vasemmisto, Högni Höjdahl. Ja kiitoksia pääsihteerille toivotuksistanne ja johtajuudestanne. COVID-19-kriisillä ja ilmastokriisillä on tietysti valtava vaikutus epätasa-arvoon ihmisten välillä, ihmisoikeuksiin ja kaikkien kansojen ja kansakuntien taloudellisen perustaan. Ja sen pitäisi olla YK:n ytimessä ja perusarvojen mukaista. Minun kysymykseni koskee varallisuuden keskittymistä ja luonnonvarojen omistamista pandemian jälkimainingeissa ja ilmastonmuutoksen vaikutusten torjunnassa. Miten voidaan välttää se, että tätä kertynyttä varallisuutta käytetään siten, että ostetaan luonnonvarojen hallintaa ja omistamista kaikkialla maailmassa. Itse asiassa senhän pitäisi olla kansojen omistuksessa ja hallinnassa. YK on kestävän kehityksen tavoitteiden ja YK on taloudellisia, sosiaalisia ja sivistyksellisiä oikeuksia koskevan kansainvälisen yleissopimuksen mukaisesti. Kiitos. Niin, ensinnäkin, jos katsotaan nykyjärjestelmää. Nykyjärjestelmä on järjestelmä, missä varallisuuden kertyminen varsinkin monikansallisissa yrityksissä, niin se on väistämätöntä. Me tarvitsemme verotuksen alalla tehokkaampaa yhteistyötä, jotta voimme puuttua siihen. Se olisi minun mielestäni tärkeää. Ja tässä eritoten nämä veroparatiisit ovat keskiössä. Sinne keskittyy paljon varallisuutta, joka ei ole millään tavoin rajallista tai rajoitettua. Eli meillä täytyy olla tehokasta järjestelmää, tehokasta verotuksellista järjestelmää, joka puuttuu myöskin veroparatiiseihin. Pohjoismaat ovat osoittaneet, että meillä että voi olla varsin korkea verotus ja silti kuitenkin erittäin toimiva tehokas yhteiskunta. Jos se toimii Pohjoismaissa, sen pitää toimia myöskin muualla maailmassa. Ja meillä on tällä hetkellä paljon sellaisia maita, missä verotus on erittäin alhainen ja sitten varallisuus on keskittynyt harvojen käsiin. Jos katsotaan tilannetta tällä hetkellä, niin varallisuus keskittyy aivan ennennäkemättömällä tavalla erittäin pienelle joukolle digitaalisia yrityksiä, jotka eivät ole oikeastaan missään. Niiden kotipaikka ei ole missään. Ja tämä on keskustelu, mikä on ehdottomasti käytävä. Ehdottomasti olen hyväntekeväisyyden kannattaja ja avokätisyyden kannattaja, mutta ensinnäkin meidän täytyy kyllä puuttua tähän epäkohtaan. Kiitoksia. Ja sitten viimeinen puolueryhmä on Vapaa Pohjola, Aaron Emilsson. Olkaa hyvä. Kiitos ja kiitoksia pääsihteerillekin. Kuinka pääsihteeri suhtautuu Pohjoismaiden neuvoston kaltaisen organisaation rooliin maailmanlaajuisen koronapandemian torjunnassa? Voivatko jotkin poliittiset yksiköt kasvaa liian suuriksi niin, että ei voida tehdä tehokkaita toimenpiteitä, kuten esimerkiksi Euroopan unioni, joka ei ole yhdessä kyennyt reagoimaan tehokkailla kriisitoimilla pandemiaan? Ja tuoreen tutkimuksen mukaan 90 Ruotsin kansalaisesta odottaa Pohjoismaiden pystyvän koordinoimaan toimiaan pandemian torjumiseksi yhdessä. Mitä ajattelette? Pandemia on osoittanut sen, että meillä ei ole tehokkaita globaalin hallinnan instrumentteja tällä hetkellä, muutamalla ehkä koordinaatiopoikkeuksella, mutta joka tapauksessa yhteistä koordinaatiota on aivan vähän. Ja jokainen maa ikään kuin on luonut oman linjansa.
Ja toisaalta sitten olemme nähneet populismin ja kansallisaatteen nousua. Ja nyt kun katsomme maita ja niiden selviämistä tästä, niin ne maat, missä on paljon populismia ja populistinen ote ylipäätään tähän pandemian hoitoon, niin siellä sisäiset vaikutukset ovat varsin negatiiviset suhteessa tähän tilanteeseen. Joten toivottavasti tämä luo ymmärrystä siitä, että meidän tarvitsemme lisää kansainvälistä yhteistyötä, ja Pohjoismaat ovat olleet tästä suhteessa aivan loistava esimerkki. Muu maailman yhteisö voisi ottaa heiltä oppia. Tässä olivat kaikki puolueryhmät. Kiitoksia teille, pääsihteeri, kun te olitte täällä vieraanamme, ja kiitämme teitä hyvin suorasta hyvästä puheestanne. Kiitos. Kiitos ja kaikkea hyvää teille. No sitten me jatkammekin tätä kokousta ruotsiksi, tai itse asiassa puhumme nyt pohjoismaisittain. Eli tämä pohjoismainen seminaarimme osuus on. Tässä osiossa Pohjoismaiden neuvoston jäsenet esittävät pääministereille kysymyksiä. Korkeintaan 1 minuutti per kysymys ja sama vastaukseen. Meillä on mahdollisuus myöskin esittää kysymyksiä useammille pääministereille, mutta myöskin vain yhdelle, jos halutaan. Kaikki parlamentaarikot, jotka haluavat esittää kysymyksen, painakaa nyt nappia raise hand. Se näkyy siellä ruudulla, jos teillä siis on kysymys. Ja minä varoitan teitä, kaikkiin kysymyksiin emme ehdi saada vastausta, mutta me otamme nyt mukaan niin monta kysymystä, kun aikaa riittää. Ja se, joka saa ensimmäisen kysymyksen, riippuu siitä, kuka on ensimmäisenä vuoroa pyytänyt. Minä katson tänne avustajiin päin ja huomaan, että siellä olisi Odni Hardardottir Islannista. Hän on Pohjoismaiden neuvoston varapresidentti tänä vuonna. Hän saa ensimmäisen kysymyksen esittää. Odni, oletko paikalla? Nyt minä olen täällä, kuuletteko minua? Tilanne on sellainen, että koronapandemia on paljastanut heikkouksia meidän yhteiskunnistamme sekä täällä Pohjolassa että kaikkialla maailmassa. Monet ja yhä useammat ovat köyhiä ja nämä erot ovat vain kasvaneet. Minä haluaisin kysyä, että ovatko Pohjoismaat ajatelleet tehdä yhteistyötä tämän ongelman poistamiseksi? Se ei ole pelkästään sosiaalinen ongelma, vaan myös taloudellinen ongelma. Ja miten sitten ratkaisu menisi? Minä käännyn tässä Stefan Löfvenin puoleen. Täällä toivon, että Stefan Löfvenillä on ollut mahdollisuus käyttää ja kuunnella tulkkausta. Oletko siellä? On kysymyksessä siis maidemme välinen yhteistyö sillä tavalla, että voisimme poistaa tämän ongelman. Me teemme yhteistyötä. Olemme tehneet paljon yhteistyötä raja-alueiden suhteen. Usein kuulee, että me emme ole tehneet mitään, mutta me vaihdamme hyvin paljon tietoa viranomaisten kesken. Ja me pyrimme parantamaan yhteistyötä kaikin tavoin. Mutta tällainen väite, että me emme ollenkaan tekisi yhteistyötä, niin se ei kyllä ole pidä paikkaansa. Tämä on ainoa, mitä voin sanoa tähän. Seuraava kysymys sitten Kjell Arne Ottossonilta. Kjell Arne, ole hyvä. Kiitos.
Viime aikoina olen saanut monilta Ruotsin työntekijöiltä puheluita, koska he ovat aivan epätoivoissaan tilanteesta. Siis on kysymys siitä, että ei ole kysymys siitä, että kuka nyt voittaa hiihtokilpailut, vaan tässä on paljon syvemmälle jo käyty näihin eroihin. Ja miten tämä vuorovaikutus maiden välillä, Oslon, Tukholman välillä, mitä varten Ruotsin ja Norjan välillä on sellainen raja, joka luo tällaisia suuria rajaesteitä? Ja minulla on kaksi kysymystä Erna Solbergille. Aikooko nyt tähän mobbaukseen, aletaanko tähän puuttua, kun se on niin ilmeistä? Ja sitten toinen kysymys sekä Erna Solbergille että Stefan Löfvenille. Voimmeko saada jonkinlaisia helpotuksia raja-alueelle, jotta elämä täällä rajan läheisyydessä olisi mahdollista ja helpompaa? Me. Ja, låt mig börja med att säga att vi har ju en regional till alltså måte att tänka på knutet till gränsområdena. No, meidän täytyy miettiä näitä ratkaisuja. Meidän täytyy miettiä, mitkä rajat ovat auki ja mitkä ovat kiinni. Meillä on tietyt luvut, jotka ovat alueellisia ja ne ovat erilaisia kuin Euroopassa. Meidän täytyy kuitenkin etsiä ratkaisuja. Meillä on myöskin sellaisia alueita, jotka ovat olleet auki, vaikka Ruotsi muilta osin on ollutkin suljettu. No mitä sitten työpaikkakiusaamiseen tulee, niin se on tietenkin sellainen asia, jota me yritämme käsitellä. Mutta meillä on aikamoisia haasteita raja-alueella, mitä tulee Norjan ja Ruotsin rajaan, koska molemmilla puolilla ollaan riippuvaisia toisesta maasta tulevasta työvoimasta. Meillä on kuitenkin alueellinen lähestymistapa, ja se tarkoittaa sitä, että monet raja-alueet ovat olleet kuitenkin auki. Sitten Stefan Löfven. Voitko kommentoida näitä helpotuksia, mitä raja-alueelle on tehty? Tietenkin se riippuu siitä, siis tähän työpaikkakiusaamiseen. Se on sellainen asia, mikä ei ole millään tavalla hyväksyttävissä täällä Pohjoismaissa. Kenenkään ei pitäisi sellaista kokea. Pohjoismaat ovat tärkeä alue. Meidän täytyy täällä pyrkiä luomaan parhaat mahdolliset suhteet keskenämme, joten tämä on asia, josta meidän täytyy huolehtia. Tämä kiusaaminen, mutta myös muutkin keskustelut, jotka liittyvät maiden huonontuviin suhteisiin. Ne ovat sellaisia asioita, joihin todellakin täytyy puuttua ja tehdä kaikkemme, ettei näin kävisi. Meidän täytyy myöskin toimia niin rajattomasti kuin mahdollista. Ja kaikki nämä tartunnan estotoimet, jokainen tekee niitä itse, mutta ei ole tietenkään tarkoituksena se, että rajat olisivat niin kiinni. Kyllä meidän täytyy pystyä toimimaan rajojen yli, ja kaikenlainen kauppa ja kuljetukset, niiden täytyy toimia. Kiitoksia. Seuraava kysymys, Cecilia Tenfjord Toftby. Kiitoksia. Kysymykseni Tanskan pääministerille Mette Frederiksenille. Viime vuosina olemme nähneet, että Ruotsin ja Tanskan välinen raja on ollut osittain kiinni.
2015 maahanmuuttokriisin yhteydessä ja nyt sitten koronakriisin yhteydessä. Tällä on totta kai paljon taloudellisia vaikutuksia maillemme ja varsinkin raja-alueille. Me olemme käsitelleet pandemiaa eri tavoin, kuten täällä on tullut esiin, ja totta kai tätä pitää kunnioittaa, näin se on. Mutta se, mikä minua huolettaa näiden taloudellisten vaikutusten ohella, on se, että me ikään kuin emme luota enää toisiimme. Se nakertaa luottamusta kansojemme välillä, ja sillä on paljon kauaskantoisemmat vaikutukset kuin pelkällä pandemialla, ja olen huolissani koko Pohjoismaista, mutta esitän tämän kysymyksen Tanskan pääministerille Mette Frederikseen. Miten voidaan nyt sitten luoda uudestaan luottamusta, ystävyyttä, koheesiota Tanskan, Ruotsin ja muiden Pohjoismaiden välillä? Tämä on kysymys, jonka olisin voinut esittää kenelle tahansa Pohjoismaiden pääministeristä. Se on ihan yhtä tärkeä kaikille, mutta juuri nyt haluan kuulla, mitä Mette Frederiksen on asiasta mieltä. Mette Frederiksen, kiitoksia. Kiitos kysymyksestä. Haluan todeta, että tanskalaisin silmin katsottuna, niin tällaiset osittaiset rajan sulkemiset, siinä ei ole kyse luottamuksesta tässä yhteydessä Tanska ja Ruotsin välillä. Meillä on erittäin tiivistä, hyvää, luottamuksellista yhteistyötä. Sitä meillä on ollut vuosien ajan, mutta näistä olosuhteista johtuen, esimerkiksi rajat ylittävään rikollisuuteen liittyen tai tähän tilanteeseen liittyen, mikä meillä nyt on ollut käsissämme, niin meidän on täytynyt vähentää matkustamista tämän globaalin pandemian takia. Se on ollut välttämätöntä sulkea osa rajasta. Ja totta kai nyt sitten eri maiden, Pohjoismaiden välillä on ollut matkustusrajoituksia, ja se on ollut vastaus konkreettisiin haasteisiin. Siinä ei ole kyse luottamuksesta, tai siinä ei ole kyse lainkaan siitä, että se nakertaisi vahvoja naapuruussuhteitamme tai vahvaa Pohjolaa. Tanska katsoo tätä asiaa näin. Kiitoksia. Seuraava kysymys, Christian Juhl. Olkaa hyvä. Kiitos. Tässä otettiin 2017 aloite atomipommin täyskiellon hyväksi. Siinä oli 22 maata, jotka äänestivät sen puolesta, ei tosin kovin montaa Pohjoismaata. Muutama päivä sitten 50 maata on ratifioinut tuon sopimuksen, ja se tulee astumaan voimaan muutaman kuukauden kuluttua. Ja tämä on paljon suurempi asia kuin korona koskaan. Se tulee, tämä mahdollinen atomipommi voi tappaa ihan kaiken, koko maailman. Tällaiset atomiaseet ovat siinä mielessä erittäin tärkeä asia. Niillä voi olla paljon suurempaa tuhoa kuin minkäänlaisilla sairauksilla. Haluaisin kuulla, että milloin kaikki Pohjoismaat tulevat ratifioimaan tämän YK-sopimuksen täysatomikiellon puolesta. Ne maat, jotka eivät ole siis mukana näiden 122 maan joukossa, jotka ovat ratifioineet sen ja antaneet sille tukensa. Eli tämä kysymys kaikille pääministereille. Ajattelin, että aloitetaan Mette Frederiksenillä, olkaa hyvä. Täytyy palata tähän kysymykseen. En tiedä ihan tarkkaan, mistä faktasta on nyt tässä kyse, mihin puhuja viittaa. Täytyy palata tähän kysymykseen hetken kuluttua. Erna Solberg, Norja. Me jaamme ajatuksen ja unelman ydinase vapaasta maailmasta, mutta meidän mielestämme tämä sopimus ei ole oikea tapa edetä asiassa. Siinä ei ole oikeita maita mukana tässä prosessissa, ja Natolla on oma strategia tässä asiassa. Ja kun me olemme Naton jäsenmaa, niin toimimme sen mukaisesti. Emme ole ajatelleet ratifioida sitä, ja hallituksemme ei tue sitä. Stefan Löfven.
Aivan aluksi haluan todeta, että ydinasevaltiothan eivät ole mukana tässä sopimuksessa. Se voi olla myöskin haitaksi tai ainakin nakertaa, heikentää tämän sopimuksen tehoa. Joten siksi olemme suhtautuneet hiukan varovaisesti tähän. Meillä ei ole mitään päivämäärää ratifioinnille. Teimme erittäin perusteellisen analyysin asiasta ja päädyimme tähän ratkaisuun. Sanna Marin seuraavana. Kysymyksestä. Suomi on tietenkin mukana ydinsulkusopimuksessa, jossa on myös ydinasevaltoja mukana, ja näemme, että tämän sopimuksen puitteissa voidaan edistää aseriisuntaa. Me tällä hetkellä käsittelemme ja olemme viemässä Suomen eduskuntaan ulko- ja turvallisuuspoliittisen selonteon, jossa käsitellään myös tätä ydinasekieltosopimusta, mutta tämä on tulossa vasta eduskunnan käsittelyyn. Lähtökohta tähän asti on ollut se, että Suomi on mukana ydinsulkusopimuksessa, mikäli sitten tätä haluttaisiin muuttaa niin, että sitoutuisimme myös tähän ydinasekieltosopimukseen, niin se on asia, joka pitäisi käsitellä parlamentissa ja tulla sieltä selkeänä viestiä. Katrin Jakobsdottir. Kiitos. Minä haluaisin vain sanoa, että me tuemme kaikenlaista demilitarisointia maailmassa. On olemassa monenlaisia sopimuksia sillä alalla. On sellaisia sopimuksia, jotka ovat ydinsulkusopimuksia. Me kuitenkin haluamme kuitenkin ne maat mukaan, joilla ydinaseita on. Niiden maiden täytyy osallistua keskusteluihin ja meidän täytyy tehdä työtä kohti sellaista maailmaa, jossa ydinaseita ei ole. Se on Islantin tavoite. Sitten seuraavana kysymys Lise Lotte Blixt seuraavana. Tässä on nyt puhuttu hyvin paljon tästä koronasta viime kuukausina ja hallitukset ovat reagoineet hyvin eri tavalla alusta lukien, kun emme tunteneet vielä tätä virusta. Tässä testaus tietenkin merkitsee hyvin paljon. Olemme puhuneet Tanskassa siitä, että pitäisikö perustaa tällainen koronapassi ennen kuin voi matkustaa toiseen maahan. Ehkä tämä voisi olla asia, joka kuuluu Pohjoismaiden neuvostolle, koska on ihmisiä Pohjolassa, jotka haluavat toiseen maahan mökillensä tai jostakin muusta syystä haluavat matkustaa Pohjoismaissa. Ovatko pääministerit ajatelleet tällaisen koronapassin perustamista, luomista niille, jotka ovat testattuja tai muuten voivat vapaasti matkustaa Pohjoismaissa? Lise Lotte, haluatko esittää kysymyksen jollekin tietylle ministerille vai kaikille? Minä haluan, että kaikki vastaavat siihen. Minä haluan vain tietää, onko se hyvä idea vai huono idea. Me otamme nyt sitten päinvastaisessa järjestyksessä kuin äsken. Katrin Jakobsdottir Islannista aloittaa. Niin, minä luulen, että on hyvin tärkeää tämä pohjoismainen yhteistyö, ja seuraava askel, joka meidän on otettava, on sellainen, ehkä se liittyisi tähän, terveysministerit ovat siitä puhuneet. Kiitos paljon kysymyksestä.
kovinkaan pitkäksi aikaa, eli tämänkaltaista passia en kyllä usko, että olisi hyvä ottaa käyttöön, mutta mikäli kyseessä kysyjä kysyi nimenomaisesti esimerkiksi testauksen lisäämistä, niin tälle kyllä näyttäisi vihreää valoa, ja Suomi on nyt pohtimassa sellaisia lainsäädäntömuutoksia, joilla voitaisiin mahdollistaa terveysturvallinen matkustaminen rajan yli niin, että negatiivisella testituloksella voisi tulla rajan yli. Mehän emme halua estää ihmisiä tulemasta, vaan me haluamme nimenomaisesti pysäyttää viruksen leviämisen. Ja tässä suhteessa ehdottomasti testauksen lisääminen yhteispohjoismaisesti ja yhteiseurooppalaisesti olisi todella tärkeää. Ja se, että me saisimme nopeampia testejä käyttöön, jopa massatestauksen malleja, jolla me voisimme varmistaa sen, että virus ei pääse erilaisissa tilanteissa leviämään, niin se on ehdottoman tärkeä tavoite niin kauan kuin meillä ei ole rokotetta tai hyvää hoitoa käytössä. Stefan Löfven. Tietenkin tämä testaaminen on sellainen, mihin käytetään hyvin paljon varoja. Me emme ole keskustelleet tällaisesta passista. En ole niin vakuuttunut siitä, että se olisi hyvä ratkaisu, mutta me kuitenkin yhteistyöministerit keskustelevat siitä, mitä me voisimme tehdä vielä enemmän, jotta tämä tilanne maiden välillä tasantuisi. Mette Frederiksen vielä. Kiitoksia. Tämä on mielenkiintoinen idea, eli se, että miten voidaan turvata matkustelu näinä aikoina, niin kauan kuin korona edelleen on keskuudessamme. Mutta olen yhtä mieltä sen kanssa, mitä esimerkiksi Marin tässä totesi, eli meidän täytyy huolehtia siitä, että sairaus ei leviä maiden rajojen yli. Ja nyt juuri tällä hetkellä olemme keskellä toista aaltoa, oikeastaan kaikkialla Euroopassa. Joten on vaikea tässä yhteydessä nähdä, että se olisi hyvä idea. Mutta idea itsessään, tällainen passi, joka turvaa sen, että voi matkustaa. Ja jos kaikki testit on tehty ja kaikki on kunnossa, niin se voisi olla ihan hyvä, mutta ei ehkä juuri tässä tilanteessa, missä pandemia on näin vahva. Kiitoksia. Seuraava kysymys. Aldis Mjöll-Geisdottir, joka edustaa nuoria pohjoismaisia parlamentaarikkoja. Hei, kiitoksia kaikille teille. Koronakriisi luo suuria ongelmia monille yhteiskuntaryhmille. Mutta ehkä ennen kaikkea. Todella pahoillani, mutta minulla on täällä tulkkausongelma. Tulkkaus katkesi kokonaan, joten en tällä hetkellä kuule tulkkausta, enkä myöskään kuullut kysymystä. Tai kuulin, mutta en ymmärtänyt. Hör du mig nu och får du tolkning på mig om jag ställer frågan? Kyllä, kuulen sinut. Helt kort. Me kysymme siis aivan, tässä oli kysymys siitä, että mitä nuorten tehdä
kaikille sille, mitä COVID-19 aiheuttaa nuorille, vaikka näyttääkin vähemmältä nämä seuraukset? Nuoriin tämä on vaikuttanut ihan yhtä lailla kuin kaikkiin kansalaisiin. Nuorilla on aktiivinen sosiaalinen elämä ja se on paljon pyydetty nuorilta ihmisiltä, että he eivät saa tavata ystäviänsä, he eivät voi olla sillä tavalla fyysisessä kontaktissa, he eivät voi huolettomasti viettää aikaa ystäviensä kanssa tai käydä esimerkiksi opiskelijajuhlissa ja elää sillä tavalla normaalia elämää, joten on ilman muuta selvää, että tämä on vaikuttanut nuoriin monella tavalla ja aiheuttaa monenlaisia kielteisiä ilmiöitä. Me jouduimme Suomessa myös esimerkiksi keväällä keskeyttämään hyvin laajasti lähiopiskelun, emme vain toisella asteella tai korkea-asteella, vaan myös perusasteella. Ja tällä on ollut vaikutusta erilaisten lasten ja nuorten oppimistuloksiin, ja sen vuoksi me olemme esimerkiksi nyt ohjanneet entistä enemmän rahaa tukeen, opiskelun tukeen ja oppimisen tukeen, jotta kaikki lapset ja nuoret pääsevät kiinni opintoihin, kun olemme palanneet sittemmin jo loppukeväästä, ja nyt tietenkin syksyllä olemme jatkaneet myös lähiopiskelua ja lähiopetusta. Mutta edelleen joillakin osin toisella asteella ja joillakin osin korkea-asteella on pääasiassa käytössä etäopiskelu. Meillä on sellainen malli, että alueilla on hyvin vahva päätäntävalta näistä rajoitustoimista. Meidän lainsäädäntömme on rakentunut sillä tavalla, mutta on ilman muuta selvää, että tämä aika on erittäin haastava nuorille ja kaikille, kaikenikäisille, mutta myös nuorille, jotka mielellänsä viettäisivät sosiaalista elämää ystäviensä kanssa ja olisivat myös fyysisessä kontaktissa läheisten ihmisten kanssa. Tämä on valitettava tilanne, mutta me emme ole valinneet pandemiaa, me joudumme sen keskellä silti elämään. Kiitos. Sitten Arna Sulberg. Me yritämme auttaa nuoria samalla tavalla kuin muitakin. Meillä on suuri tällainen panostus vuonna 2021, että me saamme takaisin ne nuoret, jotka katosivat kouluista. Nyt ne, jotka eivät ole päässeet työhön, on hyvin tärkeää, että kaikki saavat koulutuksensa valmiiksi. Meillä on myös tarkoitus tarjota koulutusta ja koko tämän koulutukseen syntynyt kuilu on sellainen, jota me pyrimme umpeuttamaan. Ja meillä on myöskin sellaisia hankkeita, joissa ovat mukana nuoret ja lapset ja terveydenhuoltohenkilökunta myös hoitaa heitä, siis se henkilökunta, joka ei ole joutunut tähän koronatoimiin mukaan. Me pyrimme myös huolehtimaan siitä, että uudet opiskelijat tapaavat muita opiskelijoita, jotta syntyy tällaisia sosiaalisia kontakteja. Tässä tehdään paljon työtä, mutta kyllä minä olen sitä mieltä, että suuri haaste on edessämme, koska meillä nyt sosiaalinen elämä on aivan toisenlainen kuin ennen. Totta kai tämä on rajoite nuorille ja se on hankalaa, kun haluaa esimerkiksi opiskella toisessa maassa. Tilannehan ei ole ihan seis tällä hetkellä onneksi, mutta aika harva voi kuitenkaan opiskella muualla. Tässä tulee pieni tauko. Sitä tärkeämpää onkin nyt sitten, että toimitaan oikein omissa maissa ja siksi nyt ehdotamme budjetissa varoja nimenomaan nuorille, nuorten koulutusoikeuteen, koska se on tärkeää. Me olemme panostaneet paljon kouluun, opettajiin. Mehän emme sulkeneet peruskoulua Ruotsissa pandemian aikana,
mutta toisen asteen oppilaitoksia suljettiin tai opiskelua tehtiin etäopetuksena. Ja se oli kyllä haasteellista monille, mutta koulutuspaikat ovat A ja O ja siksi tulemme lisäämään niitä dramaattisesti Ruotsissa. Me haluamme antaa nuorille mahdollisuuden sitä kautta päästä työmarkkinoille ja myös tosiaan sitten opiskeluihin kiinni. Ja totta kai työmarkkinaosapuolten kanssa tätä katsotaan yhdessä, mitä muuta voitaisiin tehdä nuorille nuorten aseman parantamiseksi. Nyt kun sitten taloutta käynnistetään uudestaan, olemme todenneet, että taistelu työttömyyttä vastaan on numero ykkönen. Ja siinä eritoten nuoret ovat keskiössä, että ei ole hyvä, jos nuoret ovat toimettomia, on tärkeää, että heille voidaan tarjota työtä. Seuraavana Katrin Jakobsdottir. Kiitoksia. Me näemme nyt tässä pandemiatilanteessa, että nuoret ja nuorten henkinen terveys on ollut koetuksella. Tuntuu, että nimenomaan nuorissa nämä vaikutukset näkyvät kaikkein voimakkaimmin. Ja siksi olemme pyrkineet pitämään koulumme avoimina. Meillä on etäopetusta toisella asteella, lukioissa ja yliopistoissa. Mutta on ihan erilaista opiskella esimerkiksi yliopistotasolla, koska se on hyvin sosiaalista myös. Ja nyt näissä olosuhteissa se ei ole välttämättä ollut mahdollista. Ja siksi olemme pyrkineet tarjoamaan enemmän psykologin palveluita näille opiskelijoille. Ja varsinkin nuoremmat ovat kokeneet, että on vaikea, kun ei pääse tapaamaan muita ihmisiä. Ja siksi on ehdottoman tärkeää, että käytämme julkisia palveluita ja niiden avulla myöskin luodaan sitten uusia työpaikkoja. Ja näin olemme toimineet innovaatiotoimijoiden ja tutkijoiden kanssa. Ja tavoitteena on ollut tosiaan luoda nuorille uusia työpaikkoja. Mette Frederiksen seuraavana. Kiitoksia. Ihan lyhyesti, koska kollegani erittäin hienolla tavalla kertoi, että nuoret ovat keskiössä tällaisessa kriisitilanteessa ja näinhän se on. Kaikki Pohjoismaat ovat kokeneet saman kuin Tanska, eli että jos työttömyys kasvaa liian suureksi, niin on olemassa suuri riski siihen, että me menetämme osan nuoresta sukupolvesta. Ja siksi minun mielestäni on ehdottoman tärkeää, kun käymme läpi näitä kriisitaloudellisia vaikutuksia, ymmärtää, mitä se voi tarkoittaa nuorille. Ja kuten moni kollega tässä on todennut, niin meidän täytyy tarjota koulutusmahdollisuuksia tänä aikana nuorille, kun tarjolla on ehkä vähemmän työpaikkoja ja nuoret kouluttautuvat ja tarvitsevat ehkä vähän työkokemusta siinä kouluttautumisen välissä. Eli tässä erittäin tärkeää ja kollegat ovat hyvin viisaita jo tässä puhuneet, joten ei tästä sen enempää. Vielä puheenvuoro Veronika Törnroosille, olkaa hyvä. Anteeksi, kesti hieman, mutta kiitoksia kysymyksestä. Meillä on Ahvenanmaalla sellainen tilanne, että 65% korkeakouluopiskelijoistamme opiskelee Ruotsissa, toki myös Suomessa, mutta valtaosa Ruotsissa. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän opiskelijamme ovat ruotsalaisessa järjestelmässä. Joten kiitoksia kysymyksestä. Näin olemme ratkaisseet sen Ahvenanmaalla. Kim Kielsen.
Mekin olemme hyväksyneet pohjoismaiset koronatestit 2-5 päivää pitää olla testistä, kun tullaan tänne. Ja sitten tänne kun saavutaan, niin ensiksi ollaan karanteenissa, se karanteeniaika. Ja haluamme myöskin, että ne, jotka tulevat tänne ulkopuolelta, niin eivät ole liikaa tekemisissä paikallisten kanssa. Ja siksi meillä on ollut vain 17 tapausta. 17 tartuntaa Grönlannissa. 16 on parantunut ja 1 on vielä sairaana. Eli meillä tilanne on mennyt hyvin. Nuorillamme oikeastaan elämä on lähestulkoon normaalia. He haluavat matkustaa ja haluavat olla yhdessä muiden kanssa, jotka tulevat tänne Tanskasta ja muualta. Mutta onneksi näihin toimiin on kuitenkin suhtauduttu hyvin ja suosituksia on noudatettu. Niitä suosituksia, joita terveysviranomaiset ovat antaneet muun muassa etäisyyksistä. Eli kaiken kaikkiaan tilanne on toiminut hyvin ja olemme onnistuneet näissä toiminnoissa. Nyt tätä on kulunut ja tätä kestänyt jo aika pitkään, lähes tulkoon kohta 10 kuukautta, joten tähän aletaan jo hiukan tottua. Mutta tilannehan on muissa maailman osissa vaikea, muissa suurissa maissa. Meillä on mahdollisuus rajoittaa kulkemista tänne ja sulkea teitä. Kiitoksia. Bardur Nielsen seuraavana. Koronatilanne Färsaarissa on oikeastaan koko ajan ollut hallinnassa, vaikka välillä vähän on ollut notkahduksia, mutta vaikka maan rajat ovat olleet auki ja matkustajia, turisteja oli kesä-heinäkuussa ja vielä elokuussakin aika paljon, niin pikkuhiljaa tämä turismi on kuitenkin laantunut nyt syksymmällä. Meillä on ollut paljon testauskapasiteettia, testejä on tehty paljon ja nuoret harrastavat kuten ennenkin, koulut ovat auki, lukiot ovat auki ja vaikka meillä on tartuntaa hiukan Färsaarilla yhteiskunnassamme, niin siitä huolimatta elämää jatketaan ihan normaaliin tapaan, kunhan huolehditaan vain etäisyyksistä ja muista tärkeistä asioista. Voidaan oikeastaan sanoa, että elämme lähes normaalisti Färsaarilla, mutta pidämme etäisyydet mielessä ja turvaetäisyydet ja muuta. Pyrimme myöskin välttämään suuria juhlia tai suuria ihmiskokoontumisia. Mutta noin muutoin voidaan melkein sanoa, että nuoret ja muut färsaarilaiset elävät lähestulkoon kuin koronaa ei olisikaan. Kuitenkin pyrimme totta kai muistuttamaan ihmisiä pitämään turvaetäisyydet ja lainsäädännön nojalla emme ole tällaisia rajoituksia tehneet, vaan luotamme ihmisten omaan tahtoon ja toimintaan. Ja uskon, että se on johtanut siihen, että ihmiset kantavat vastuunsa ja noudattavat näitä kaikkia tärkeitä ohjeita. Suurkiitokset kaikille pääministereille, kaikille Pohjoismaiden neuvoston jäsenille, anteeksi heidän puolesta, jotka eivät ehtineet kysyä. Tässä oli hyvä tilaisuus. Kiitos kaikille seuraajille. Ja toivon, että kaikilla on hauska ilta ja että te seuraatte vielä Pohjoismaiden neuvoston palkintojen jakoa, joka on Islannin aikaan 20.10, 21.10 Tanskan aikaa ja 22.10 Suomen aikaa. Hauskaa iltaa.